No ihan mielenkiinnolla viikonloppuun tuleviin peliin, että kaksi kovaa peliä Kiteitä ja Kouvolaa vastaan. Ja ne sattuu olemaan kauden ensimmäiset, kun muutama viikko sitten jäi yksi peli pelaamatta. Että monta kuukautta tässä on odotettu ekoja pelejä, että ihan mielenkiinnolla. Ja pyritään joukkueena olemaan valmiita ja näyttämään kaikki, mitä ollaan nyt talven aikana reinattu. No, itsellä ei mitään ihmeempiä tavoitteita tähän on, että vaan kunnialla suoriutuu. Kakkosena olisi tarkoitus pelata Perttu Hautalaa tuurata sen loukkaantumisen aikana ja kamppailla kesää varten. Että ei harjoittelu hirveästi ole muuttunut. Että aina on tehty se, mitä fysiikkavalmentaja lapussa on lukenut. Että mutta nyt kun on ikää tullut sen verran näin, niin vapaapäivien merkitys on kyllä kasvanut huomattavasti. Että ne pitää kyllä ihan nostaa jalat pystyyn niinä päivinä, että kaikki muu turha välttää.